tää olla. Ja viimeisen. Mulla on Jotenkin. Mulla on 5 yli. Ensimmäinen kilometri. Tarkastus. Ei välttämättä ole naisen terveydelle niin kuin jatkuvassa käytössä. Onkohan ne miehet? Mä oon juokseempia. Jäin vähän. Ala-asteellakin. Saatiin kaveri. Näkkäriä ja pähkinöitä. Kaikille. Mutta munaa saatiin, mutta niin Topi. No. Onko mun menossa tai vikaa? Jee! 10 kilsaa! Asfalttia. Ei tätä jaksa. Ai. Nyt pitää katsoa paastoon, tiiäksä? Niin just se. Huomenna tänne vai tuplasuklaa vai toppee vai? No niin. Isalle joku salainen kakkosperkeeni. Sammakkoja. Jalat puolee. Mulla on kamera. Tässä varmaan oli ihan liekeä siellä. Kellon aika ja tunnelma. Ryhmä lähti ja luovutti kuollessaan. Kiitos. Ai! Tuossa oli pusiaisia. Keskustassa kun tämmönen mesta. Noin. Something in the head at night. Toisessa on sitten makaronia ja hernemaisen paprikaa. Ja kaikki. No nyt varmaan näkyy kaikki. Joo. Rahkamu. Voi kiihdyttää viimeiset kilometrit tällä reissulla. Älä heilu. Ai siinäkin Missä se on? tuli tuhnu, voi haista. Se on vaan. Ei oo. Rusinoista ainakin menee pakki ihan ripulille. Eikö se pitäisi helpottaa sitä? Ai sun. Hiljaisuus on ystävä. Nyt on vähän alle 10 kilometriä. Mä näin viimeinen Mitä suoneen tuolla? Mato. Sillä, että vaan näiskin. Taas. Höpö, höpö. Kantapää. Penkkisellä laavulla. Naisten homma on kokonaan. Mä haluan lopettaa. Muut vaan jaksaa. Älkää ikinä tehkö näin. Ihan voimalla ja muita ei edes näy. Pitää kai odottaa. En mä voi pysähtyä tai sattuu. Varmaan mörköjä. Oho, nyt tulee aika tärähtyneitä. Ottaa enemmän iskoa. Kaipa tää nyt tässä menee sitten. Sitten se näkyy varmaan paremmin, kun käännetään. Tämä on itse kokenut.
koska en ole ollut aseman näkemistä näin onnellinen. Ja Saija ja Suvit. Tää loppu nyt. Hoidetta, niin se niinku auttaa jalkaa.